Здравствуй. Тама он пика веная видеосариан тойнен оса. Я говорю по-русски. Олен Наталья Калова. Я сина пиан пуфут веная. Танан опит кулумисия. Я мюас митен. Милоин я митан тегда сунителу на синутелу каупа веналайстен канса. Но синотелу каупа канната тегда, jos näet usein venäläistä ystävä tai työkaveria tai koulukaveria. Mitä se tehdä? No, sitä varten ensiksi opit kaksi sanaa uutta. Sinä opit sana ja, minä, ja, Natalia. Ja, sinä on ti. No, yleensä kirjoitetaan i tai y. Mutta minä selitän, kuinka lausua ti. Venäjän kielessä on tavallinen i, esimerkiksi jos tämä on tavallinen i, lausutaan ti. Mutta myös on taka i. Taka i lausutaan jossakin tassa. Joskus Suomessa korvataan y-kirjaimilla, mutta en suosittele, koska olet sekaisin. Parempi onnistut lausumaan y, taka i tassa y. Jos laitat suhun kynä tai tussi, o, ja yrität sanoa i, ilma ei voi tulla vapaasti susta, ja siksi mene takaisin ja onnistui y. Ja nyt toistakaa ty, eli tässä ei ti, vain ty. Sinä ty. Ja lause saako sinutella on... Voit kirjoita sillä tavalla. Можно на ты. Siis saanko sinutella venäjäksi можно на ты. Alaviiva tarkoittaa, että muistat, että se on taka i, eli lausutan tässä. Eli tämä muistuttaa kynä, mitä oli sussa. Можно на ты. Venäläinen vasta tietysti. Конечно, paino e, конечно. Venäjän kielessä on erikoinen intonaatio, eli kysyvä intonaatio. Ja jos Suomessa kysyvä intonaatio ei ole intonaatiota ja korvataan ko, sinäkö, mennänkö, sitten venäjällä se on kysyvä intonaatiota. Esimerkiksi äänen kulku nousee painollisella tavalla. Se tarkoittaa, että kysyt можно на ты, можно на ты. Äänen kulku nousee можно на ты. Ja jos kysyt suomalaisittain можно на ты, siinä se on kuin myönteisesti sanot, että vaadit, että kyllä nyt saa sinutella. Kohtelias tapa kysellä. Можно на ты, можно на ты. Ja vastat, конечно, tietysti, конечно. Ja nyt kuulumisia. Kuinka kysyt venäjäksi, mitä kuuluu? Ja kysyt sillä tavalla. Kysyt, как дела? Sananmukainen käännös, miten asiat, дела, se on asiat, monikossa asiat ovat.
Как дела, мита кулу, как дела? Но минун курсилайсет, сомалайсет, кексивет, муистисана, сомен кеелестä, се он каттила. Keitiössä teillä on kattila, ja oikeasti kun venäläinen kysyy, mitä kuuluu, se haluaa tietää, mitä sinun kattilassa on. Kattila, как дела? Kattila, как дела? Т ja Д vaihdatte, ja sitten onnistuu. Как дела? Как дела? Как дела? Paino meillä on A-kohdalla. Как дела? Ну и totta kai sinä vastaat. Hyvä. Mitä kuuluu? Hyvä. Хорошо. Хорошо. Paino O. Хорошо. Ну, mitä sinä nyt voit sanoa? Sinä voit tervehtiä. Здравствуйте. Sitten voi tehdä sinutelukauppa. Можно на ты? Конечно. Tietysti. Как дела? Как дела? Хорошо. Ja ystävän kanssa sinä sanot hei, se on привет, привет, привет. Привет. Kirjoitetaan. Привет, hei. Привет, привет, привет. Kuinka muistat привет? Muistat, että ystävän kanssa on jotain veto. Привет. Ja heippa venäjäksi. Пока. Пока. Ystävän kanssa, kavereiden kanssa voit sanoa пока. Пока. Minä uskon, että nyt olimme kavereita ja minä voin sanoa teille pakaa.